skal man en svømme? Hvor har vi jo? Buongiorno! Terve! Terve! Mitä sinulla siellä heiluu? No mitä sitten? Pahvihaus on siinä. Mut se keittiö menys, kun sulla on esiliina päällä. Ei, kun meillähän juoksee nyt 400 sileen. Voisit se auttaa vähän? Mikä? Onks täs kolmonen? Siinä on kolmonen, mut meillähän juoksee 400 sileen. Minkä lähet juoksemaan? 400 sileen. Pali kiinni. Minkä sileen? 400 sileen. No hyvänä aika. Mie luulin, että sä oot todistuksen saanut, kun on kolmosta paperilla. Päi umpi. No onks se nyt hyvin? On se vissiin hyvin. Niin onkin. Ottaisit se aikaa? Niin, minulla on kello. No, osta kello. No, jos sä haluan annat. No mie lainaan, ota no, aikaa. No niin, silviisi. Nyt mie lähden. Lähtee, valmiit, hep. 400 sille, no johon aikoihin eletty. Kaatohan poika! No, saman tien juoksin kuule 500 silleen. Eikä mennyt kuin 4 sekuntia. Se on ennätys. Ai jaha! Ihan silleen, kato. Ihan silleen 500, no niin onkin. Niin on. No, osta minun hyvä kello. En mie osta. Etkö? En mie osta. Tää on erittäin hyvä kello. En mie osta, miehän lainasin sen sulle. No niin, mut mie myysin sinun. Halvan sait, ja hyvä on, kato siitä aikaa. Terve! Terve! Onhan tää hyvä kello, emme sitä sano. Ota hei! Jutellaan!